Minä aion myydä kaiken ja muuttaa asumaan matkailuautooni. Säästäisin isot rahat. Uulevi Vantaalta. Kauppas, minä taas tunnen suurta houkutusta myydä kaiken ja muuttaa asumaan kuplavolkkarini tavaratilaan. Eli säästäisin luultavasti vielä enemmän kuin Uulevi. Paitsi pitkällä tähtäimellä kiropraktikon laskut voivat osoittautua suuriksi. Nesko Porista. Lykkätil, Esko. Minä voisin tulla ottamaan muutossa, mutta kun selkäni on kipeä. Olvi ja aplodikone Vantaalta. Niin, hänen kaikki sanovat. Joudun siis kantamaan hammasharjani itse. Esko Porista.